Morjens, täällä ollaan. Me saatiin kutsu tänne Roihun musavideon kuvauksiin. Ja nyt sulla on aika ainutlaatuinen chanssi päästä chigaan meidän kanssa, että mitä siellä oikein tapahtuu. Joten tuu messi, niin mennään katsomaan miten homma pyörii. No niin. Päästiin lokaatioon. Tavattiin myös Roihun leiribiisin laulaja, Jenni. Jenni on täällä ja me saadaan vähän ensimakuun Roihun leiribiisistä, joten kuunnellaan. Tässä on erittäin pitkä intro. Joo, tää kestää. Tää kestää 5 minuuttia. Eikä? Joo. Melkein minuutin intro. Eikä? Tää on kyllä aika pitkä. Tää on kyllä ihan leiribiisi. Tää on ihan leiribiisi. Tää on ihan. Ja plus, että tää on nyt tollain niinku kohtuullisella niinku 2016. Niin. Toi on niinku sitä, mitä radiossa soitetaan tällä hetkellä. Kyllä. Ei hitto, toi on hyvä. No niin. Saatiin porukkaa tänne. Ja nyt lähtee ottaa ekaa otosta uudesta lokaatiossa. Lähdetään chiikaamaan vähän kulissien taakse, mitä tässä tapahtuu. Et siinä kohtaa, kun tää juoksija on niinku jossain tässä, niin ottais niinku sen, että sä rupeat laulaa niinku siitä alusta, että jos tuntuu, et voima sun sisällä hiipuu. Mäkin sain duunia. Mun pitää painaa musiikki käyntiin. Mulle sopii homma. Tarkko mennä. Älä pelkää, vaan mieti miten syntymään sen saat. Ja jos uskallat, anna nähdä se fonte. Kipinä, joka syttyy ja leimahtaa. Sun sisällä tuli, mä tiedän se roihua. No niin. Roihun kuvauspäivä on hyvin saatu startattua, ollaan yli puolessa välissä. Meidän kuvauspäällikkö Aapo, mitkä fiilikset? No ihan hyvät fiilikset, että tosiaan tossa 9 aikaa aloitettiin ja tavoitteena oli sellainen 12 tunnin päivä, että siihen saatais koko musavideo purkkiin. Ja tossa ensin kuvailtiin Saakan kotona ja nyt te ollaan edetty Ruoholahden kautta tänne foorumille. Ja sitten tässä olisi vielä pari paikkaa jäljellä, toivottavasti me ei tee häiritä tuolta sisältä kuvaamista. No niin. Toivotaan, että saadaan hyvää settiä. Ainakin tähän asti on tullut tosi loistavaa mansikkaa. Hyvillä fiiliksillä siis. Kyllä. Aurinko paistaa ja kaikki rullaa. Taas ollaan matkalla. Käytiin vähän syömässä äsken, mutta nyt mennään kuvaamaan laulukohtauksia. Eli Jenni pääsee laulaa kunnolla. Lähdetään tuonne meren rantaan, Helsingin kaivopuistoon. Valo, jota ei pimeäkään voi sammuttaa. Ja kun olet mun vierellä, tiedän me roikutaan. Hyvä päivä ollut tähän saakka, että nyt saatiin vähän ilmakuvaa ja laulajasta laulua. Että katsotaan, lopunille leikkaus ei ole ihan vielä niin kuin täällä päässä, mutta kyllä se tossa koneella sitten muodostuu, että mihin kohtaan otetaan myös laulajan laulua ja mihin kohtaan sitten laitetaan tanssijoita ja mihin kohtaan sitten taas tota meidän tarinaa. No niin. Päivä alkaa kohta olla pulkassa vielä niinku iltakuvaukset jäljellä. Mikä fiilis, Jenni? Tosi hyvä. Roihun musavideo soi jo ulkona. Käykää tsekkaa, linkki tulee tonne alas. Ja jos tykkäsitte, niin muistakaa laittaa peukkuu ja käykää seuraa Roihua kaikissa muissakin someissa. Ja sit muistakaa totta kai käyttää niitä tuttuja hashtageja Roihu 2016 leirikuntoon malliakeissa. Pau!